kautta www.fi kautta Tilderansu. Antakaa iso käsi itsellenne, olitte mahtava yleisö. Täytyy myöntää, että meillä on myös tulossa paikalle mahtava ykkösketjun jengi tuolta aluepelastuslaitokselta. Joo, Juti meni jo uimaan. Jutelle tehtiin tommoset isot pallolennot tuonne koskeen, että hän pääsee myös sieltä pois. Mutta kaiken kaikkiaan niin näin tamperilaisittain ja jos lähtee siinä vaiheessa käyntiin, kun on sen aika. Jälleen kerran tänä vuonna saadaan nauttia Tampereen kaupungin palveluista. Tampereen kaupunki on jälleen kerran tarjonnut meille tällaisen tikasauton nostamaan deekkareita ylemmäs, yhä ylemmäs ja savupiippuun katoaa. Mitä mä just sanoin? No sä sanoit, että savupiippuun kun katoaa, niin silloin lähtee niinku homma rullaamaan. Ja mä teille tän laulun laulan ja teiltä kauniinta kaluan. Mitä? Mitä mä just sanoin? Mulla ei oo aavistustakaan. Hei! Meillä on sentään tässä porukassa autonkuljettaja Joel, joka tuli siis tuo vappuradio.fiin pyynnöstä. Vappuradio.fiissä ilmoitettiin, että tällainen äänentoistoyritys Riemurinne niin ei ole enää yhtään ajokuntoista paikalla. Ja radioilmoituksella haettiin autonkuljettajaa ja sieltä ilmoittautui Joel. Joel, minkälaiset autonkuljettajatunnelmat? Aivan saatana hyvää! Muista nyt, että... Jee! Muista nyt Joel, että ei sovi kiroilla, koska sua kuuntelee sellainen... Onko mitään arvioita? Voisiko ottaa lukun takaa sieltä, että montako meitä on? Meitä on kuitenkin useampia täällä, niin... Nyt alkaa lakituksen hetket! Minä ja Riemurinne KY vaikenee ja ylioppilaskunnan hallitus ottaa liidin! Oikein hyvää vappua kaikille teille! Minun, Antin, Joelin ja kaikkien muiden puolestaan! Ja Timpiksen puolestaan! Kaikille! Sä kerroit! Ei me ihan mitään. Mikä löytyy? Cuando empieza a grabar el video, ¿ya o qué? Ya me cansé de estar grabando. En mä kehtaa menee sakin niissä. Hyvää vappua Tampere!
Suomineito patsaan 44. kerran. Näiden vuosien aikana teekkarit ja teekkarilakki ovat tulleet osaksi tamperelaista perinnettä. Ja tällä yli 40-vuotiaalla tavalla, arvokkaalla tavalla teekkarit näyttävät huolehtivansa tästä maasta, hyvinvoinnista ja arvokkaista perinteistä. Ja teillä on varmasti champagnea ja kuohuvia esiin. Hyvä. Pyydän teitä säästelemään ne yhteislaukaukseen hetken kuluttua. Sitä ennen, eli juuri nyt, Tampereen teknillisen yliopiston ylioppilaskunnan hallituksen teekkari vastaava Elli Homanen kiinnittää teekkarilakin Suomineito patsaan metallisille kutreille. Siirrymme kelloja puoli tuntia taaksepäin. Kello on tasan 00:00. On aika teekkarihymnin. Hymniä lauletaan siten, että ensimmäisen säkeistön aikana lakki visusti olkapäällä. Tukussa pistetään siihen, mä leimasin hampaan keulasta. Toisen säkeistön aikaan ylhäällä. Ja kolmannen säkeistön aikaan se painetaan päähän, eikä oteta pois ennen syyskuun loppua. Ja juuri nyt teekkari vastaavamme on lakittamassa patsasta ja kello käy 00:00. Aloitamme teekkarihymnin. Työ kuin sielun ekeri. Pappilasta päin.